Kokkolan satama, portti maailmalle. Karleby hamn, porten till världen. Minä olen Nalle Anders ja johdatan teidät tutustumaan Kokkolan satamaan. Tervetuloa seuraamaan sataman elämää. Jag är Nalle Anders och ska introducera Karleby hamn för er. Välkommen att följa med livet i hamnen. Kokkolan satama on yksi Suomen suurimmista ja monipuolisimmista satamista. Karleby hamn är en av Finlands största och mångsidigaste hamnar. Kokkolan satama on erittäin monipuolinen satamakokonaisuus. Ensinnäkin meillä on 3 erillistä satamaa. Kantasatama, mistä homma on alkanut 200 vuotta sitten. Ja sitten meillä on 2 lisäsatamaa. Syväsatama, joka on alettu rakentaa mereen 1985. Eli 1,3 kilometriä suoraan mereen, noin 60 hehtaarin alue, mikä on syväsatama. Meidän suurin satamayksikkö tällä hetkellä. Sitten sen lisäksi meillä on tämä meidän satamakuopus, eli Hopeakiven satama, jota on alettu rakentaa 2009. Ja missä nyt hoidetaan esimerkiksi konttiliikennettä tässä vieressä ja Suomen suurinta tuulivoimalla puistoliikennettä. Kokkolan satamaan tulee laivoja kaikkialta maailmasta. Kokkolasta lähtee rahtia maantietä pitkin ja junilla, sekä laivoilla kaikkialle maailmaan. Karleby hamn anlöps av fartyg som kommer från hela världen. Från Karleby transporteras sedan fraktgodset per landsväg och järnväg, samt på fartyg till hela världen. Satamassa toimii useita ammattilaisia useissa organisaatioissa. Hamnen sysselsätter flera yrkesverksamma i ett antal organisationer. Kokkolan satama on perustettu vuonna 1825 tuonti- ja vientisatamaksi. Karleby hamn grundades 1825 som en import- och exporthamn. Satamassa käsiteltiin muun muassa tervaa, puuta, mausteita, suolaa ja kankaita. Bland annat tjära, trävaror, kryddor, salt och tyger hanterades i hamnen. Ennen aikaa laivojen lastien kanssa työskenneltiin hyvin eri tavoin kuin tänä päivänä. Suolasäkkejä nostettiin laivan ruuman laiturille ajaneesta kuorma-autosta suurten verkkojen avulla. Kuivatavaraa, esimerkiksi jauhoja ja suolaa, purettiin ja lastattiin käsivoimin lapion avulla. Förr i tiden hanterades fartygens laster på ett helt annat sätt än idag. Med hjälp av stora nät lyftes saltsäckar in i fartygets lastrum från en lastbil som hade kört fram till kajen. Torrlaster såsom mjöl och salt lossades och lastades för hand med spade. Kokkolan satamassa on ollut myös matkustajaliikennettä Ruotsiin 1960-luvulla SS Kokkoliitta-laivalla. På 1960-talet hade Karleby hamn även passagerartrafik till Sverige som sköttes av ångfartyget SS Kokkoliitta. Satama on kasvanut ja kehittynyt merkittäväksi logistiikkakeskukseksi 200 vuoden toiminnan aikana. Under sin 200 år långa verksamhet har hamnen vuxit och utvecklats till ett betydande logistikcenter. Sehän on hyvin merkittävää. Mehän ollaan yhdessä Kokkolan sataman kanssa tehty, voi sanoa niin kuin menestyksekkäästi vuosikymmeniä liikenteen kehittämistä tällä seudulla. Ja Kokkolan satamahan on siitä ollut, voi sanoa, tämmöinen edistyksellinen satama, että on aina uskaltanut investoida etukäteen jopa riskialttiisiin kohteisiin ja useissa tapauksissa se on kantanut hedelmää sekä meille että heille. Ja tietysti joka päivä tehdään sekä kentällä että toimistolla niin tiivistä yhteistyötä sataman kanssa sen eteen, että nämä tavaravirrat maksimoitaisiin myös tulevaisuudessa. Rauhanheimo on Kokkolan sataman pääsatamaoperaattori ja me operoidaan tänne monipuolinen valikoima erilaisia tuotteita
aina suurivolyymisista bulkeista sitten ihan yksittäisiin projektikuljetuksiin asti. Että yksi merkittävä projektikuljetuslähde viime aikoina on ollut esimerkiksi nämä tuulivoimalat, mitä on paljon yhdessä sataman kanssa tehty. Ja pääasiallisena asiakkaana Kokkolan satamassa meillä on paikallinen teollisuus, joka tietysti kehittyy ja kasvaa monipuolisesti. Satama on pidetty auki vuodesta 1966 valtion jäänmurtajien ja satamahinaaja jäänmurtajien avustuksella. Hamnen har hållits öppen sedan 1966 med hjälp av statligt ägda isbrytare och Hamnens bogserare isbrytare. Satamahinaaja jäänmurtaja murtaa jään, että laivat pääsevät ulos. Hamnboxaren isbrytaren bryter isen så att fartygen kan ta sig ut. Kokkolan sataman merkitys on erittäin iso meidän toiminnalle. Me ei pystytä toimimaan ilman toimivaa satama-mahdollisuutta. Meille iso osa raaka-aineesta tulee meriteitse ja nykyisellään tuotannostakin lähtee ulos 85% meriteitse, joten se on ensiarvoisen tärkeä sataman merkitys meille. Sinkkiä käytetään pääosin korrosion suojaukseen ja meiltä Kokkolasta lähtevä sinkki menee rakennusteollisuuteen, josta hyvä esimerkki jokaiselle kansalaiselle on kadun varressa näkyvät valotolpat ja sillankaiteet. Ne on pääsääntöisesti harmaita, joka kertoo siitä, että ne on kuumasinkittyjä terästuotteita. Sitten toinen iso asiakaskunta meille on autoteollisuus. Autojen korit ja rungot sinkitään nykyisellään ja sinkin avulla korroosio suojataan. Sinne pääosin meidän tuotanto menee. Ja mehän tuotetaan Kokkolassa puhasta sinkkimetallia sekä seostettuja metallituotteita, jotka sitten lähtee täältä meidän Kokkolan tehtaalta asiakkaille. Satama tuottama lisäarvo on tietenkin tämä perusinfran rakentaminen ja ylläpito, jotta tämä iso tavaramäärä tulee meille tehtaalle sisälle sekä lähtee Kokkolasta maailmalle. Ja siinä se toimitusvarmuus niin, että meillä on väylä auki ympäri vuoden, jotta laivat pääsee tänne ja sitten purussa ja lastauksessa käytettävä kalusto on toimivia ja tehokkaita. Sitä kautta satama pääsee myös tuottaa lisäarvoa meidän tuotannolle. Jotta laivat pääsevät satamaan, tarvitsevat ne luotsauspalveluita. Luotsien tehtävä on opastaa laivat satamaan. För att komma in i hamnen behöver fartygen lotstjänster. Lotsens uppgift är att lotsa fartygen in i hamnen. Kokkolan satamassa käy noin 600 laivaa joka vuosi. Årligen anlöper cirka 600 fartyg Karleby hamn. Satamassa laivoja on vastaanottamassa satamavalvojat. I hamnen taas fartygen emot av hamnmästarna. Satama käsittelee vuosittain 4 miljoonaa tonnia lastia. Suomen suurimmat alukset käyvät Kokkolan satamassa. Alukset voivat olla lähes 300 metriä pitkiä. Årligen hanteras 4 miljoner ton last i hamnen. Karleby hamn anlöps av de största fartygen i Finland. Fartygen kan vara nästan 300 meter långa. Kokkolan sataman väylän kulkusyväys on 14,2 metriä. Farleden till Karleby hamn är 14,2 meter djup. Väylän syväyksen ansiosta suuretkin laivat voidaan lastata täyteen jo laiturissa. Tämä tehostaa toimintaa. Tack vare djupet i farleden kan även stora fartyg lasta full last vid kajen. Det här gör verksamheten mer effektiv. Kokkolan satamassa on 2,2 kilometriä laitureita, jotka mahdollistavat tehokkaan lastauksen ja purkamisen.
Längden på kajerna i Karleby hamn uppgår till 2,2 kilometer, vilket möjliggör effektiv lastning och lossning. Pohjoismaiden ainoa jokasään terminaali All Weather Terminal eli AVT sijaitsee Kokkolassa. Nordens enda allvädersterminal All Weather Terminal AVT finns i Karleby. AVT:ssä puretaan ja lastataan laivoja kelistä riippumatta katonrajassa kulkevalla siltanosturilla. I AVT lossas och lastas fartyg oavsett väder med en traverskran som är installerad under takkonstruktionen. Tässä puretaan projektitavaraa eli suuria teollisuuden tuotantolaitoksiin meneviä komponentteja. Här lossas projektgods, det vill säga överstora komponenter som går till och används i industrins produktionsanläggningar. Alukseen lastataan kappaletavaraa kuten suursäkkejä. Här lastas lyckegods såsom storsäckar i fartyget. No, sataman kanssa on aika paljon yhteistyötä ja konsernin kautta tietysti tehdään paljon yhteistyötä Rauhan, Eimo, Backman, Trummer, Adolf Lahti. Backman Trummerille varmasti tärkein on tämä konttiliikenne ja sitä ollaan paljon kehitetty viime vuosina sataman kanssa. No, tässä on hyvin saatu nyt yhteyksiä avattu ja lisää yhteyksiä on tulossa konttiliikenteelle ja sitten ollaan parannettu konttisatamaa, nostureita lisätty, uusi iso nosturi ja paljon aluetta kanssa. Tärkein on, että saadaan kehitetty sen mukaan, mitä asiakkaat tarvitsee palveluja. Se on ehkä se meidän osuus siinä, että me yritetään kehittää ja ilmoittaa sit satamalle, että mitä palveluja nämä asiakkaat oikeastaan tarvitsevat. Ja sitä kautta saadaan kehitettyä sitä. Esimerkiksi kun näitä isoja laajennuksia täällä on ollut, niin meillä on ollut erittäin paljon keskustelua siitä, että minne päin maailmaa nämä kuljetukset sitten lähtee ja mitä reittiä tarvitaan. Ja sitten yritetty yhdessä miettiä, että miten me saadaan varustamot kiinnostuneita Kokkolan satamasta ja että saadaan lähetetty sinne oikein suuntaan sitten. Sehän on se, kun ollaan suoraan yhteyksissä asiakkaisiin, mehän saadaan kerätty se tarve, mikä alueelta löytyy. Ja sitten voidaan viedä se satamalle kehitettäväksi se tieto. Viennissä sekä tuonnissa. No, Halpahalli on suomalainen vähittäiskaupan ketju, perheyhtiö, 55-vuotias. Ja meillä on tosiaan 35 myymälää ja pääpaikka on täällä Kokkolassa, missä on tämä logistiikkakeskus ja sitten meidän pääkonttorin toiminnot. Sataman ja varaston logistiikkakeskuksen sijainti on se tärkein juttu. Tämä on parin kilometrin päässä Kokkolan satamasta ja tämä kuljetus sataman palveluiden osalta on äärimmäisen helppoa ja vaivatonta. Eli etäisyys on ehdottomasti se pääasia. Siis se on niin sanottua perusinfraa ja jos me ollaan täällä ja monet muut on täällä, niin sataman merkitys kasvaa entisestään ja sen merkitys varmasti tulevaisuudessa korostuu. Eli kaikki nämä liikenneinfran kokonaisuudet on merkityksellisiä asioita liiketoimintaan ja toiminnan, ylipäänsä toiminnan pyörittämiseen. Me ollaan vuosia tuotu 80-luvulta lähtien tuontituotteita ja maailman ääristä asti ja hyvin paljon tämä rahti suuntautuu Euroopasta tänne Kokkolan suuntaan. Ja tavoite ja tahtotila on koko ajan siirtää entistä enemmän kumipyöriltä liikennettä meritieverkkoon ja sitä kautta tämä Kokkolan sataman merkitys kasvaa entisestään. Me yritetään valvoa meidän tavaroiden ja tuotteiden kulkua ihan sitä alkulähteeltä saakka. Eli tehtaalta maailman ääristä tänne Kokkolaan ja sitä kautta meidän asiakkaille, loppukuluttajille tuonne kaupan hyllylle ja sinne kaupan lattialle. Ja sen seuraaminen on äärimmäisen tärkeää ja se ei ole ihan yksiselitteisen pieni asia, että millä tavalla tämä järjestetään tilaustoimitusketju. On tosi tarkkaan mietittävä ympäristönäkökulmat ja monet muut seikat, mitkä tietyllä vaikuttaa siihen tavaran kulkuun ihan alkulähteeltä sinne asiakkaan kanssa ostoskoriin saakka.
Kokkolan satama on merkittävä tuulivoimalakomponenttien logistiikassa. Karleby hamn spelar en betydande roll i logistiken för komponenter till vindkraftverk. Tuulivoimaloiden eri komponentit tuodaan eri puolilta maailmaa. De olika komponenterna till vindkraftverken importeras från olika håll i världen. Sataman alueella on hyvin tilaa varastoida tuulivoimaloiden eri komponentit ennen kuljetuksia kohteisiin. Kuljetukset ovat vaikuttava näky, kun ne lähtevät satamasta eri puolille maata. Hamnområdet erbjuder gott om utrymme för lagring av olika komponenter till vindkraftverken innan de transporteras vidare till anläggningarna. Transporterna är en imponerande syn när de lämnar hamnen för att köras till olika delar av landet. Kokkolalaisia tuotteita viedään maailmalle Kokkolan sataman kautta. Produkter från Karleby exporteras till hela världen via Karleby hamn. Kansainvälisiä kontakteja luodaan monilla messuilla. Internationella kontakter etableras på många mässor. Satamakonttori on toiminnan keskus. Hamnkontoret är centrum i verksamheten i hamnen. Täällä ohjataan kaikkien laivojen liikennettä satamassa ja johdetaan sataman toimintaa. Det är här som trafiken med alla fartyg i hamnen styrs och verksamheten i hamnen leds. Satamassa kohtaavat maaliikenne ja meriliikenne. Hamnen är den plats där land- och sjötransporter möts. Kokkolan satamassa käsitellään noin 50 000 junavaunua vuodessa. I Karleby hamn hanteras cirka 50 000 järnvägsvagnar per år. Laivaan voidaan lastata jopa 90 junan tuomat lastit. Laster som transporteras i upp till 90 tågset kan lastas i ett fartyg. Kokkola on raaka-ainehubi. Karleby är ett nav för råvaror. Suuret syväväylän vaativat alukset tuovat lastin Kokkolaan, josta se lastataan edelleen pienempiin aluksiin ennen matkaa satamiin, jossa on matalampi väylä. Stora fartyg som kräver en djup farled tar lasten till Karleby där den omlastas på mindre fartyg för vidare transport till hamnar med grundare farleder. Merimieskirkko on tärkeä osa sataman jokapäiväistä toimintaa. Sjömanskyrkan är en viktig del av den dagliga verksamheten i hamnen.
Myös puolustusvoimat on tuttu näky Kokkolan satamassa. Försvarsmakten är också en välbekant syn i Karleby hamn. Ympäristön suojelua varmistetaan esimerkiksi säännöllisillä öljyntorjuntaharjoituksilla. Regelbundna oljebekämpningsövningar till exempel säkerställer miljöskyddet. No kyllähän meillä on Kokkolassa erittäin hyvät mahdollisuudet rakentaa vielä paremman sataman ja lisätä näitä palveluja. Ja tarvetta tulee olemaankaan sitten. No sataman kanssa niin kuin luonteenomaista on, niin on yhteistyötä ollut pitkään ja sitä tulee jatkaa tulevaisuudessakin. Ja varmasti teemme kehityshankkeita tulevaisuudessa näissä olemassa olevissa laitteistoissa, joita meillä on integroituna tähän sataman laitteita meidän omaan toimintaan, mutta myös vihreän siirtymän kautta tulevat uudishankkeet, niitä varmuudella sieltä tulee. Ja kolmantena vielä on sitten tietysti ylipäätään kiristyvä lainsäädäntö, joka meidän tekemistä ohjaa. Ja kaikki, mitä me tässä muutetaan tässä satamaympäristössä, niin meidän täytyy yhteistyössä Kokkolan sataman kanssa ne saada aikaiseksi. Kokkolan satama panostaa kestävään kehitykseen ja ympäristöystävällisiin ratkaisuihin. Karleby hamn satsar på hållbar utveckling och miljövänliga lösningar. Satama hyödyntää kiertotaloutta. Eri massoja käytetään sataman rakentamiseen. Hamnen utnyttjar cirkulär ekonomi. Olika massor används för att bygga ut hamnen. Tulevaisuuden näkymät on erinomaiset Kokkolan satamalla ja se johtuu useasta asiasta. Ensinnäkin Kokkolassa on ymmärretty periaatteessa kaikkina aikoina laajentaa satamaa. Jos ei satamaa laajenneta, niin ei ole tulevaisuutta. Tässä on monta asiaa. Yksi tietenkin on suora, että alue, pinta-ala ja kapasiteetti korreloivat. Mutta sitten myöskin rakenteita pitää uusia ja tuotantovälineitä pitää uusia. Näitä pitää systemaattisesti tehdä koko ajan sen laajennuksen yhteydessä. Mutta lyhyesti niin näistä kahdesta asiasta johtuen niin meillä on aivan erinomaiset. Voidaan niin sanotusti ottaa kopin esimerkiksi vihreän siirtymän asiakkaista, mitä nyt tällä hetkellä on runsaasti vilisee, mutta sitten meillä on meidän hyvät monikymmenenvuotiset asiakkaat sekä Kokkolassa että Keski-Suomessa, jota palvellaan ja jolla on kehittyvä toiminta. Ja tämmöinen perussääntö on tietenkin se, että satama ja Kokkolan satama ei ole täällä itseämme varten, vain asiakkaitamme varten. Semmoisen toivotuksen voisi laittaa, että onneksi olkoon satamalle pitkästä historiasta ja menestyksekkäästä historiasta, että ihan mikä tahansa instanssi ei 200 vuotta pääse juhlimaan. Kokkolan sataman kanssa yhdessä kohti tulevaisuutta. Tillsammans med Karleby hamn mot framtiden.